Lämmin tapahtuma ja oli tosiaan mukava, että oli paljon muitakin toimittajia. Yksi meidän suurimpia arvoja on kuitenkin pohjoissuomalaisen hyvän tuottaminen ja tavarantoimittajat. Varsinkin nämä paikalliset tavarantoimittajat on meille tosi tärkeitä. Ja me haluttiin ottaa kaikki yhteen, jotta me voidaan yhdessä miettiä sitä, että mitä me voidaan tehdä tämän Pohjois-Suomeen hyväksi. Ja toki täällä on meidän logistiikka myös mukana, että voidaan katsoa arvoketjua vähän isommallakin kuvaa. Meillä siis tosiaan tämän päivän yksi tehtävä ja tarkoitus on tuo esille ja ikään kuin lanseerata nyt semmoista uutta konseptia, jolla on tarkoitus esille nostaa lähiruoan ja lähituottajien roolia ja sitten parantaa myös niiden tuotteiden löydettävyyttä tuolla myymälässä. Ja taustalla on tietenkin se tarve siihen, että niin kuin meillä omistajat kovasti haluaa lähiruokaa ja arvostaa sen lähiruoan puhtautta ja tuoreutta ja sitä, että se alkuperä on tiedossa. Mutta sitten kun me tulemme tuonne myymälän rajapintaan, niin hyvin usein sitä tuotetta on kuitenkin vaikea löytää sitä myymälästä. Ja sen meidän Pohjolan parhaiden makujen konseptin taustalla on nyt se tarve siihen, että me tehdään sitä konseptia näkyväksi ja ihmisillä on helpompi löytää ne tuotteet sitten sieltä myymälästä. Me ollaan yleensä tavattu tavarantoimittajia yksitellen, mutta koettiin nyt hyväksi ottaa kaikki kasaan. Me käydään tuossa verkostoa vähän isommalla kädellä ja sitten tuodaan uusia lähituottajien markkinointikampanjaa esille, että saadaan kaikki heti vuoden alkuun hyvästi liikettä. Ja käytännössä tämä tarkoittaa sitä, että me tullaan jatkossa sitten tuomaan Areenan eri markkinointikanaviin ihan kuin yhtenäinen markkinointikonsepti sille Pohjolan parhaille malle. Eli nostetaan myymälässä ja meidän sähköisissä kanavissa ja erilaisissa video- tai printtisisällöissä tätä samaa teemaa esille. Ja sillä tavalla saadaan se niin kuin korostuneesti nousemaan sitä myymälässäkin näkyviin ja meidän omistajat löytämään ne tuotteet. Mielenkiintoinen ja paljon positiivista asiaa niin kuin lähiruokatoimittajan näkökulmasta. Ja hieno kuulla tällä lailla, että on näinkin laaja kokonaisuus suunnitteilla tähän ja esille tuominen niin kuin paikallistoimittajien osalta ja saadaan kaikki sitä näkyvyyttä, mitä täällä Pohjois-Suomessa tarvitaan. Lämmin tapahtuma ja oli tosiaan mukava, että oli paljon muitakin toimittajia ja ihan mukava niin kuin nähdä heitä myöskin ja Areenan väkiä, että tosi semmoinen mukava tapahtuma. Todella vaikuttava. Tämmöisiä tarvitaan enemmän. Tässä pääsee niin se konkretia, että mitä Areena tekee meille paikallisille pientoimijoille. Minusta hyvä iltapäivä. Noin 3 vuotta tehty yhteistyötä ja yhteistyö vaan syvenee ja paranee. Eli meillä on nyt 78 vuonna perustettu yritys, eli 40 vuotta tulee täyteen nyt. Ja Areenan kanssa on tehty yhteistyötä suuri osa tästä ajasta ja viime aikoina oikeastaan toistakymmentä vuotta jo tässä itse ollut myös sitten Areenan kuvioissa näitä valikoimajuttuja Janne Tapion kanssa katsomassa ja todella hyvin yhteistyö pelannut ja on pystytty joustavasti sopimaan asioista. Yhteistyötä on tehty kauan aikaa jo, että periaatteessa mun isä on toimittanut kurkkoja Pohjois-Suomeen ja mä jatkoin perheyritystä sitten, että nyt sähköisessä myynnissä meidän tuotteet on ollut muistaakseni 2013 vuodesta lähtien. Yhteistyö on ollut erittäin hyvä Areenan kanssa. Syökää ihmiset kurkkua, se on hyvä ympäri vuoden. No niin, meillä oli ensimmäinen kerta, kun järjestettiin tämmöinen Pohjois-Suomen tavarantoimittajien yhteistapaaminen. Saatiin kerralla kerrottua isolle porukalle, mitä Areenalle kuuluu ja missä markkinassa mennään ja mitä hyviä uusia juttuja meille on tälle luvalle vuodelle luvassa. No, toki meillä on ollut aikaisemminkin vuosina tämmöisiä niin kuin samantyyppisiä infokatsauksia, mutta ne on ollut sitten kahden kesken tavarantoimittajien kanssa tuolla meidän konttorin päässä ja se on tietysti ollut aika
tehotonta näin niin meidän näkökulmasta. Ja nyt sitten haluttiin niin verkostoitua vielä enemmän puolia toisiin ja sen takia tämmöinen isompi tapahtuma haluttiin järjestää. Tuossa mitä on kerinyt kuulemaan, niin pelkästään positiivista palautetta ja monet tuossa jo kerkesi toivoa, että onhan sitten ensi vuoden tammikuussakin samanlainen ja parailivat jo kalenterista aikoja sitä varten.